Tervahauta tapahtumana sehän kestää noin viikon verran ennen sitä. Siinähän on monenlaista tekemistä. Lions-klubi 3 vuotta aikaisemmin jo aloittaa kuorimisen puita. Ja sitten ne taapeloidaan siinä keväällä, sahataan, kuivataan paria päivää aikaisemmin, kun ruvetaan yleensä polttamaan sitä hautaa, niin laitetaan se hauta niin kuntoon. Sitten kun se hauta sytytetään, niin siitä oikeastaan alkaa se viikon kestävä show. Sitten meitä on aina 2 hengen vartiovuorot 24 tuntia vuorokaudessa ja ihmisiä tulee ja menee. Joskus tulee keskellä yötä, joskus tulee 5:00. Että siinä on tietysti pari iltaa semmoista, jotka on niin kuin vähän vauhdikkaampia ehkä. Et sytytysilta keskiviikkoiltana ehdottomasti kannattaa olla paikalla. Ja sitten perjantai-iltana, kun tappi aukastaa ja katsotaan, tuleeko sieltä haudasta tervaa, niin se on semmoinen toinen, missä porukkaa kerääntyy tosi paljon.